Vau! En tykkää siitä, että aamulla herätään. En tykkää siitä, että tää on hyvä huomenta. Jos mä aika vasta heidän on pum pau. Aika virka, hyvä huomenta pum pau. En jaksa aina aamulla jutella. On vasta aika helmen ja muutenkin. En oo aina puheen tuulia aamuihin pum pau. Okei, tietty lääke. Tietty lääkeet on. En ole aina autolella bumpau. Mitä pitäisi vastata? Ei aina jaksa olla puhe tuulella. Luuletko aina lopputuulella? Ei todellakaan bumpau. Miksi täytyy aina aamuisin? Ei oo pakko aina jutella aamuisin bumpau. Miksi mulle pitää yleensä tietty aikaa herätä bumpau? Okei, en aina halusin aamupalaa. Okei, minä otan aamukahvit. Miksi pitää syö aina aamulla? Ei vaikka eniten mieli bumpau. Okei, laudotaan kahvia ja maitoa. Laudon laite jääkaapiin maito. Mitä te puhutte mulla aamuisin? Mua aamuisin hemmokkirjaa. Okei, laudistaa. En jaksa kyllä puhuakin aamu. Pum pum pau. Häh? Oiksi? Miksi laudikivutin aamuisin? En tykkää puhua aamulla pum pau. Älkääkö puhuko heti aamusta, koskee kaikkia kumpaa.